Terve vaan kaikille pitkästä aikaa ja nyt on tämmönen sopiva väli vähän päivittää kuulumisia ja mistä mä aloittaisin. Joo, viimeisten kisojen jälkeen eli tossa joulukuussa, kun oli nää Strongman Championsin MM:t, mä oon aika lailla ottanut iisisti, oon toki käynyt treenaamassa ja muuten yrittänyt pitää kunnosta huolta, mutta nyt tossa tuli, mitäköhän 2 viikkoa takaperin, niin tuli kutsu tonne Ultimate Strongmanin alle 90 ja alle 105 MM-kisoihin Ukrainassa, jotka pidetään 1. päivä toukokuuta. Ja heti en vastannut myöntävästi, vaan pohdin asiaa eri näkökulmista, että mun makuun se ehkä tulee liian aikaisin, että johan oli kova kisarupeama viime vuonna ja ajattelin, että jos tässä ainakin kevään ehtisi hyvää kuntoa rakentaa, niin sitten vasta loppukesästä niin katsoisi, jos silloin olisi innostusta lähteä kisoihin, mutta mua houkutti lähteä näihin Ukrainan kisoihin monista eri syistä ja yksi on se, että siellä on ei ehkä niin tyypilliset lajit, mitä nyt ehkä MM-kisoissa odottaisi olevan. Eli jos mä lähden tästä purkaa tilannetta lajien suhteen, eli alle 90-sillä ensimmäinen laji on lastauslaji ja siellä on se lastettava tai se kannettava matka jokaisen esineen kohdalla on 20 metriä ja ensimmäinen esine on 100 kilon tynnyri, sitten 90 kilon käsipaino, sitten on 100 kilon käsipaino, sitten on 80 kilon rengas ja kaikki pitää lastata, se on se 125 sentin korkuiseen tasolle. Ja tää jo heti pisti silmää, että se lastattava tai se kannettava matka on aika mieletön, jos miettii, että sulla on kuitenkin 4 raskasta esinettä ja noi käsipainotkin hymyilytti tossa, kun tuntuu olevan ukrainalaisten kansalaislaji toi käsipainopunnerus, niin ne vielä halus sotkea sen tämmöiseen yhdistelmälajiin, mutta mennäänpä seuraavaan lajiin sitten. Eli tässä olisi tämä sirkuskäsipaino ja tässä on, saa valita joko 90 kilon tai 70 kilon käsipainon. Ja tässä on toistokisa kyseessä ja maksimiaika on 60 sekuntia. Ja toi 90 kilonen käsipaino, sekin niinku haasteena jo tuo itsessä vähän esiin, että vitsit kun tonkin saisi edes 11 tehty, niin kyllä mä osaisin väittää, että alle 90-selle niin aika kova suoritus, saatika sitten jo sillä toistoja saisi paukuttaa menemään. Kolmas laji on farmarikävely, ihan basicia. Tässä on 220 kilon painoa, jota pitää viedä sitten eka 20 metriä ja sitten kääntää ympäri ja 20 metriä takaisin, eli yhteensä 40 metriä ja tässä aika on 60 sekuntia on aikaa suorittaa laji loppuun. Sitten neljäs laji, eli super medley, että nyt tulee taas tämmönen pään yläpuolelle punneruslaji, mutta tämmösen yhdistelmälajin muodossa. Ja tässä on ensimmäinen paino on 100 kilon akseli, eli fat bari, jonka jälkeen sitten 100 kilon tynnyri. En ole ikinä kisoissa tynnyriäkään punnertanut, niin senkin suhteen olisi ihan mielenkiintoista päästä kokeilemaan sitä kisatilanteessa. Sitten on tukkipunnerus, 120 kiloa. Sitten mennään ihan perus levytankoon, siinä on 130 kiloa. Ja lopuksi sitten 100 kilon käsipaino. Ja tässä on kilpailija aikaa 90 sekuntia suorittaa koko roska. Ja tässä taas noi ensimmäiset painot ei kyllä pitäisi tuottaa mitään ongelmaa,
Ja sitten toi viimeinen 100 kilon käsipaino, mä luulen siellä on kovia alle 90 ja myös alle 105 näitä ukrainalaisia, ketkä varmaan nukkuu käsipainon kanssa, että kun se on nyt tässä ollut jossain muodossa mukana 3 eri lajissa, mutta ei mitään, se on heidän järjestämä kisa ja mä suon sen heille, että ne päättää sitten ja se on ihan mustakin, haluanko osallistua vai ei. Että, ja mä oon aina sitä mieltä ollut, että tää koko laji, voimamiesurheilu, niin sun pitää olla päästä varpaisiin totta kai vahva, mutta sit sun pitää hallita jokaista kisavälinettä, mitä tulee vastaan. Eli ihan turha nurista lajeista taas, koska sun ei ole pakko osallistua, jos ne ei sua miellytä. Ja jos sä oot jossain huono, niin ilman muuta treenaa sitä, että ei se ole sen kummosempaa, että se on vaan duunista kiinni. Sen jälkeen on viimeinen, eli 5. laji, renkaan pyöritys, ja se on 360-kiloinen rengas, ja sitä pitää pyöräyttää 6 kertaa ympäri. Eli niin kuin huomaatte, mielenkiintoinen kisa, ja siellä ei ilmeisesti osata vetää maasta, kun se ei ole yhtenä lajina, mutta ei siinä. Nyt tämä homma meni sikäli mielenkiintoiseksi ja tämä on myös yksi syy, miksi mä haluan osallistua, koska mä haluan nähdä vähän maailmanmenoa käymällä just näitä eri, tämän just Official Strongman Gamesin ja Strongman Champions Leaguean kisoja läpi. Ja nyt kun tuli tämä Ultimate Strongman vielä mukaan tähän, he ei ole ikinä järjestänyt alle 90 MM-kisoja, niin haluan sitten myös olla siinä osallisena ja katsoa, että miten siellä pärjää. Ja joo, tämä on itsellä semmoinen kipuraja, mitä tulee eri isojen liittojen järjestämiin kilpailuihin, että ei ehkä tän enempääkään kaipaa, että muuten se menee liian pirstaloituneeksi, että sitten sulla on 10 eri tahoa, ketkä järjestää MM-kisoja ja sitten siellä on aina se 2-3 tyyppiä ja sitten tää tyyppi on kovin kuin tää kilpaili tuolla ja sun kisat ei ole mitään ja bla bla bla, niin mä en missään nimessä halus, että se menisi siihen, mutta siihen pitää vielä loppuun sanoa, että ne ketkä tätä lajia seuraa tiiviisti, niin kyllä ne sitten tietää, että ketkä on ne huippuosaajat ja sitten ketkä ei, mutta mä uskon ja toivon, että tännekin kisoihin saatais ihan hyvä lineuppi. Toi Valeri Gazaev, joka näitä kisoja järjestää, hän on kova puuhamies ja tästäkin ehkä sillä tavalla voi muutkin kisajärjestäjät ottaa mallia, koska hän tosiaan panostaa siihen, että kilpailijat haetaan lentokentältä, viedään majoitukseen, joka on sitten ilmainen siellä, maksaa ruuat, järjestää kuljetuksen kisapaikolle, että kaikki on niin kuin siltä osin hoidettu, niin se on sillä tavalla, jos ei niin kuin edes isoja palkintorahoja, joka ei olisi ikinä ollut se syy, miksi mä kilpailen, mä olisin valinnut ihan toisen lajin, mutta jos ei sitä, niin ainakin se, että kilpailijoista huolehditaan, niin sitä mä arvostan kuitenkin kisajärjestäjissä. Ja kisat tosiaan en muistanut mainita, ehkä muistin, mutta lyhyt muisti niin huono, niin ne on tosiaan 1. päivä toukokuuta ja tänään on 13. päivä helmikuuta ja katsotaan minkälaiseen kuntoon tähän päästään, että polvi on nyt ollut paljon parempi, että se ei sen suhteen ja se on myös sitten yksi syy, miksi mä haluankin, koska käydä näissä kisoissa, koska siellä ei ole tolle polvelle oikeastaan semmosia lajeja, mitkä hirveästi rassaiskaan sitä, että mä saan, niin kuin, jos mä vaan ehin kuntoon, niin mä saan hyviä suorituksia aikoja, ei siinä mitään, mutta tosiaan se sirkuskäsipaino, niin se on niin kuin mun ykköstavoite, että mä saan sen taltutettua siellä ja tietenkin jos top 3 sitten ampaisi itsensä, niin se olisi loistava startti
tälle vuodelle, mutta siitäkin puheen ollen mä yritän ehkä, no en mä sanois, löysin rantein lähestyä tätä kisavalmistautumista ehkä vähän niinku rennomalla otteella siinä mielessä, että mä kuitenkin, mulla olisi muutakin elämää ehkä, ettei aina olisi tätä yhtä treeniä ja siihen valmistautumista ja eikö muka sitten voisi mitään muuta tehdä sen ohella. Et mä yritän ehkä tasapainottaa paremmin tätä normaalia elämää ja sitten tähän kisavalmistautumiseen, koska mä oon välillä aika ehdoton ollut ja mä, jos nyt en uuden vuoden lupauksia harrasta, mutta jos siinä petraisi tosiaan vähän, niin olisi ihan hyvä juttu. Mitäköhän muuta mä tähän keksisin? Joo, mä olin tuossa maanantaina Jesse Pynnösen kanssa treenaamassa tuolla Powerfit Vantaalla. Ja siellä käytiin vähän lajitekniikoita läpi ja mä näin jo, Jesse laittoi mulle sen valmiin jakson katseltavaksi ja oli yllättävän hyvä matsku. Mä pystyin jopa katsoa sen ihan alusta loppuun, koska yleensä tulee semmoinen myötähäpeän olo, kun mä katson, kun mä siellä pälpätän menemään ja yritän olla pätevä, mutta se oli kyllä ihan hyvä setti ja kun Jesse Pynnönen on tullut skeneen mukaan, mä luulen, se on vaan lajillekin hyvä juttu, koska tässä on kuitenkin iloinen, positiivinen tyyppi, joka ei kuitenkaan ainakin näennäisesti kovin vakavissaan hommaa tee, ja oikein viihdyttävää, katsottavaa ja teknillisesti, miten hän noita videoita toteuttaa, niin niitä on siltäkin kannalta mukava katsoa, että huomaa tämä ja panostaa niihin ja näin. Mutta mä laitan linkin tähän videoon siihen meidän treenipätkään ja puhetta olisi siitäkin, että mä sitten käyn Jessen luona treenaamassa tuolla Heinolassa, niin katsotaan mitä silloin keksitään, mutta eiköhän tässä ollut nyt tarpeeksi jaarittelua. Mä uskoisin, että mä nyt sain kaikki sanottu, mitä mä suunnittelin, että on toi Ukrainan kisa ja nyt siihen lähdetään valmistautumaan ja jos nyt vaan paikat kestää, että ja joo, ei tässä mitään, olkaa kuulolla, nyt ehkä tulee vähän tiheämmin tuota tavaraa taas ulos ja just noita spessutreenejä, just sirkuskäsipainotreenejä varmaan tuun laittaa ja sitten sitä tynnyrin nostelua, kun en ole sitäkään ikinä tehnyt, niin anteeksi, katsotaan. Mutta kiitos teille taas, ketkä jakso katsoo tämän alusta loppuun ja voikaa hyvin ja ei siinä, palataan asiaan. Boom! No niin, täällä ollaan lauantai-ilta ja tänään olisi vuorossa punnerustreeniä. Mä teen alkuun tangolla ihan raaka rinnallevetoa ja punnerusta perään ja mä teen vitosia 90. Monta sarjaa mä teen, niin en ole ihan vielä varma, mutta katsotaan, miten toi homma etenee. Sen verran kannattaa huomioida, että tiedän, että teknisesti tää ei ole mitenkään kaunista katseltavaa, mutta vielä näillä painoilla, millä mä teen, niin se toimii. Ja Ukrainassa siellä on tosiaan levytangolla 130 kiloa. Pitää siinä punnerusyhdistelmässä tehdä yksi nosto, niin jos mä tällä tyylillä nyt saan 130, niin se riittää mulle, niin katsotaan viikolta, kun laitetaan lisää painoa, niin miten toi homma etenee, mutta tästä lähtee työsarja käyntiin. Thank you.
siinä oli rinnalleveto ja punnerus taputeltu ja tein 3 5 ja yhden sarjan mä luulin, että mä kumaan siinä, mutta siinä kävi näin. Eli en painanut rekkiä, aika vasta rekkiä, kun sarja oli loppu, mutta se tietää hyvää jatkoa ajatellen. Ja seuraavaksi olisi toi tynnyripunnerus. Ja rehellisesti sanottuna mä oon varmaan ehkä kerran tehnyt. Ja painokin silloin ihan tosi tosi kevyt, että en ole saanut mitään tuntumaa, että se oikeasti painaa. Ja tuolla Ukrainassa sitten se on myös osa sitä punnerusyhdistelmää. Siellä taitaa olla ilmoitettu paino 100 kiloa. Mulla on toi keltainen tynnyri nyt tuolla taustalla. Muistaakseni se taitaa olla 105 ja 110 kilon välillä. Mun pitäisi vielä se punnita, mutta en enää muista paljon se paino. Mutta vähän enemmän kuin kisapaino ja tää on nyt ihan uutta aluetta meikäläiselle, että jännäksi menee, että saanko sen punnerrettua. Mä oon kattonut jotain videoita ja kisaklippejä, miten porukka on sitä punnertanut, mutta ainahan erilaista se on, kun joutuu itse tekemään, niin ei mitään. Laitetaan rentsilit päälle ja katsotaan, mitä siitä tulee. Toi tynnyri punnerus niin varmaan yksi vaikeimmista punnerusvariaatioita itsellä nyt selkeästi tällä hetkellä. Toki en ole juurikaan tehnyt ikinä, mutta toi on kyllä tosi haastava. Niin kuin videosta näkyy, niin kyllä se vähän aivot joutui työskentelemään, että miten tähän tätä nostaa. Ja sitten mä lopulta päätin, että aivot narikkaa ja täysillä vaan ja punnertamalla ylös. Että. Ja sitten tuli onneksi ja ei se nyt niin pahalta tuntunut, ottaen huomioon, että tuossa on reilu 100 kiloa. Pitää tosiaan punnita toi, mutta enemmän kuin kisapaino uskallan kivekuvaa väittää on. Ja piti enemmänkin sarjoja tähän, tai ykkösnostoja, mutta tossa huomasin se stopperi, mikä oli siinä tynnyrin päällä, niin se oli vähän oudossa kulmassa ja kun mä sitten koen nykäsin sitä tällä vasemmalla kädellä, niin paiskautui toi peukalto reunaa ja alkoi jomottaa nyt, en tiedä tummuuko toi vai lähteekö kynsiä, se nyt niin kovaa osunut, mutta ei sitten oikein tahtunut tulla tuossa käsipainopunneruksessa mitään, että ja taas muistin täällä vasta tehdessä, että mitä mun piti muistaa mukaan, eli urheiluteippiä tai jotain vastaavaa karhempaa, että mä saan teipattua noin sirkuskässärin päät, koska
mutta otan tätä tuohon olkapäälle, niin se liukuu siinä puoleen ja toisin. Mä en saa mitenkään stabiiliksi siinä, ja vaikka eihän tossa ollut kuin 60 kiloa ja näytti, että kuolema tulee, niin mä ajattelin, että ei tässä, ei, jätetään nyt leikki tähän, ja keksin sit extemporea tehdä tommosen sanotaanko variaation. Mä lisäsin ton kuminauhan, lisäsin sen kuminauhan siihen, niin siinä oli sitten vaan tyhjä paino, oli 35 kiloa, ja sillä mä tein sitten vitosen sarjan per puoli. Mutta tää oli nyt oikeastaan tää treeni tässä, että vähän tämmöstä, tai itse asiassa kyllä mä teen apuliikkeet vielä, vipareita ja sen semmosia, mutta niitä mä en jaksa kuvata. Mutta mä teen ne tässä loppuun, ja tää oli ihan ok aloitus, että en mä oo pettynyt. Ja niin kuin Jesse Pynnösen kanssa, kun kuvattiin, niin toi sirkuskäsipaino on niin tekninen laji, ja mä oon nyt 3 kertaa tällä viikolla tehnyt tuota sirkuskäsipainoa. Ja nyt tuntui kyllä liian raskaalta, ja että se paino, mikä siinä oli tietenkin, ja sitten tosiaan toi liukkaus, että ei pystynyt oikein olkapäällä kunnolla. Mutta ensi viikolla uusi yritys, huomenna on sunnuntai, mä huilaan, huomisen mä nukun pitkään ja syön ja näin poispäin, mutta mennään näillä harjoituksilla eteenpäin. Ehkä ensi viikolla olisi luossa vähän renkaan pyöritystä, ja voisin siinä vähän tekniikkaakin selostaa, niin näette, että miten rengasta mun mielestä kannattaa kääntää. Ei siinä. Jos tykkäsitte jaksosta, jos ohimennen tätä katsoitte, niin ilman muuta kanavatilaukseen olisin siitä hyvinkin kiitollinen. Ja katsotaan nyt, millä tiheydellä tätä matskua saa ulos. Ei siinä. Hyvät viikonloput kaikille, ja palataan. Moi!